Eli otetaan hyvä asento. Ja ihan ensimmäiseksi niin tullaan tietoiseksi ympäristöstä, siitä huoneesta, jossa olemme. Sen äänistä. Lämpötilasta. Ja jos silmät on auki, niin sitä myös näkee ympärilleen. Ja hyväksytään se meidän ympäristö juuri sellaisena kuin se sillä hetkellä on. Seuraavaksi siirretään huomio omaan kehoon. Annetaan oman kehon rauhoittua. Nyt ei ole kiire minnekään. Ollaan tietoisesti läsnä omassa kehossa. Annetaan niskan ja hartioiden rentoutua. Kädetkin painavat sylissäni. Ne ovat niin rennot. Ja hengitys kulkee syvälle vatsan pohjaan asti. Voin hengittää muutaman kerran syvään sisään ja suun kautta ulos. Sisään ja ulos. Ja nyt huomaa, miten hengitys syvenee ja alavatsakin rentoutuu. Tässä ja nyt on hyvä olla. Jalat lepuuttavat tuolia vasten. Tunnen kehoni ääriviivat. Rentoutan myös pään ja kasvot. Otsa siljää. Posket rentoutuvat. Ja kaikki pienet lihakset silmien, nenän ja suun ympärillä rentoutuvat. Nyt ei tarvitse pitää mitään ilmettä kasvoilla. Voi vain olla. Ja nauttia tästä hetkestä. Ja seuraavaksi ihan samalla tavalla kuin siirsimme huomion huoneesta kehoon, niin nyt käännämmekin huomion sisäänpäin. Meidän sisäiseen maailmaan. Sieltä löytyy kauniita asioita. Täytyy vain pysähtyä sen äärelle. Ja nyt me pysähdymme. Katselen omaa mieltäni. Tarkkailen ajatuksiani. Voin visualisoida mieleni taivaaksi ja kaikki ajatukset siellä ovat kuin pilviä. Ja nyt vain katselen
että minkälaisia pilviä siellä taivaalla liikkuu vai ovatko ne paikallaan. Onko niitä paljon vai vähän? En takerru ajatuksiin kiinni, annan niiden tulla ja mennä. Enkä myöskään kommentoi omia ajatuksiani, en ryhdy analysoimaan niitä. Enkä etenkään sättimään niitä ajatuksia, vaan hyväksyn aivan kaikenlaiset ajatukset, mitä mielessäni huomaan. Ja miltä mielessäni tuntuu tällä hetkellä? Onko mieli levoton vai rauhoittumaan päin? Vai ärtynyt, stressaantunut. Ihan vain tarkkailen mielentilaani tällä hetkellä. Hyväksyvästi ja lempeästi. En samaistu noihin ajatuksiin ja tunteisiin mielessäni. Olen kuin irrallinen tarkkailija, jolla on sellainen neutraali asenne niitä kohtaan. En yritä tukahduttaa joitakin tunteita. Annan kaiken näkyä. Seuraavaksi luon tietoisesti ajatuksen. Minä olen rauha. Annan tuon ajatuksen upota syvälle mieleeni. Minä olen rauha. Rauha on luonnollinen olotilani. Rauha on alkuperäinen mielentilani. Nyt palaan rauhaan. Meidän jokaisen sisältä löytyy tämä ihana rauha. Meidän täytyy vain kutsua se esiin. Rauha. Kuinka ihanaa onkaan olla, kun mieli tyyntyy, rauhoittuu. Kuinka helpottavalta se tuntuukaan. Muistutan itseäni siitä, että minä olen rauhan arvoinen. Jokainen meistä on. Ja tätä sisäistä rauhaa kukaan ei voi viedä pois. Sillä tämä sisäinen rauha on sitä, mitä minä olen. Olen tuo loistava rauhan tähti. Elämän kipinä, elämän energia,
tietoinen, elävä, ajatteleva ja tunteva olento tämän kehon sisällä. Ja alkuperäiseltä luonteeltani olen rauha. Jokainen meistä on. Ja nyt muistan sen jälleen. Muistan, kuka olen. Ja muistan tämän ihanan sisäisen rauhan. Hetken kuluttua tämä harjoitus päättyy. Annetaan tämän rauhan jäädä sinne taustalle vaikuttamaan meihin. Kiitos. Toivottavasti mieli rauhoittui tässä heti vähän alkuun. Eli lämpimästi tervetuloa. Mun nimeni on Ella Saarinen ja toimin Ramakumaariksessa meditaatio-opettajana. Ja voisin aluksi kertoa vähän tästä, miten alun perin innostuin näistä ajatuksista. Ja muistan, kun olin kauppiksessa, ja mä en ole ikinä ollut hyvä matematiikassa. Ja siellä oli eräs aivan ihana opettaja, joka kehotti pitää muun muassa kiitollisuuden päiväkirjaa ja puhuu positiivisesta ajattelusta. Ja mä sitten ajattelin, että onkohan tuossa nyt oikeasti perää. Ja sitten mä ajattelin, että no mä testaan sitä, että jos oikeasti se toimii, niin mä nyt valitsen tämmöisen tosi vaikean asian, eli sen matematiikan, koska mä inhosin niitä tunteja. Se oli aivan hirveetä. Edellisenä iltana jo, kun mä tiesin, että on matikkaa seuraavana päivänä, niin ahdisti. Ja sit mä rupesin treenaan. Ja mä rupesin vaan, niin kun, ainoa mitä mä muutin, oli se, että mä rupesin miettimään niin kun myönteisellä tavalla, että hei, kyllä mä opin, ja hei, kyllä tää tästä, ja mä saan apua tarvittaessa, ja kaikki järjestyy, ja kyllä mä opin ymmärtämään sitä matematiikkaa. Ihan tällaisia tavallisia ajatuksia, mutta niin kun myönteisiä, koska aikaisemmin mä olin ajatellut täysin päinvastaisella tavalla. Ja kuulkaa, ihme tapahtui. Yhdessä lukukaudessa mun numero nousi kakkosesta neloseen, kun siellä oli ykkösestä vitoseen tämä arvoasteikko. Ja se oli kyllä niin iso paukku itselle, että sen jälkeen mä niin kun omakohtaisesta kokemuksesta tiesin, että se toimii. Koska heti kun mä rupesin suhtautumaan myönteisemmin siihen matematiikkaan, niin itse asiassa se opettajakin halusi auttaa, koska mä olin niin kuin kiinnostunut oppiin, koska mä niin kuin päätin asennoitua niin, että kyllä mä tätä opin. Ja olihan se alussa vaikeeta, mutta mä vaan tsemppasin koko ajan itteeni, ja se oli kyllä todella hämmästyttävää, miten se toimi. Sitten muistan toisen, kun olin nuori aikuinen, ihan siellä parikymppinen, mutta oli tosi hektisessä työssä. Ja olin kovin stressaantunut ja päätin sitten mennä tämmöiseen hypnoosiin, tai hypnoterapeutille, vai mikä hän oli, siitä niin pitkä aika, en muista enää. Ja mä muistan, kun hän teki mulle tällaisen nauhoitteen, mitä mä pystyin soittamaan, ja hän sanoi, että soita tätä, että aina silloin, kun meet nukkuun, ja jos vaan pystyt, niin myös niin kuin muuna aikana. Ja ne oli tällaisia positiivisia, niin kuin myönteisiä affirmaatiolauseita, mitä hän sinne luki, semmoisella ihanan rauhallisella, turvallisella, myönteisellä äänellä.
Ja mä muistan, kun mä kuuntelin niitä ja kuuntelin niitä ja kuuntelin, ja kuinka ne rauhoitti. Niistä tuli niin hyvä olo ja mun yöunet parani, eikä enää miettinyt niitä, herännyt yöllä, että onko työt tekemättä vai ei. Se todella niin kuin rauhoitti ja auttoi. Ja se oli semmoinen toinen niin kuin iso juttu, missä mä niin kuin huomasin, että oikeasti tämä muuten toimii, nämä ajatukset. Koska kun mä kuuntelen niitä myönteisiä ajatuksia, niin sehän vaikuttaa mun mieleen. Mäkin rupean ajattelemaan. Se on vähän niin kuin tämmöistä positiivista itsensä aivopesemistä. Ja sitten seuraava juttu, minkä mä muistan, semmoinen oikein kanssa iso käännekohta, niin menin erään tuttavani kanssa, lähdin tuonne Positiivareille Lahteen. Ja se oli todella käänteen tekevä kokemus, koska siellä puhui tämmöinen nuori mieshenkilö, joka oli urheilija ja hän oli ollut peurakolarissa ja halvaantunut. Ja hän istui siinä meidän edessä pyörätuolissa. Ja se oli niin häkellyttävää, kuinka luonteva ja myönteinen hän oli. Ja semmoisella niin kuin, ei millään semmoisella päälle liimatulla feikkipositiivisuudella, vaan semmoisella niin kuin hyvin aidolla myönteisyydellä. Ja hän kertoi, että ei tämä helpolla tullut. Että kyllä hän kävi syvällä ennen kuin hän päätti, että hän haluaa elää. Ja hän ihan innostuksessaan kertoi siitä, kuinka hän nyt treenaa paraolympialaisiin. Ja mä olin ihan, että vau. Wow. Ja se oli semmoinen juttu, että se oli sen verran iso kokemus mulle itselle, niin vaikuttava, että siitä hetkestä eteenpäin mä aloin opiskelemaan näitä asioita. Ja mitä enemmän mä rupesin näitä opiskelemaan, siinä jossain vaiheessa tuli sitten tämä meditaatiomatkaan mukaan ja opiskelut sen kun vaan jatku. Ja mitä enemmän tähän aiheeseen niin kun perehtyi, niin nälkä vaan kasvoi syödessä, koska huomasi, että se on niin kuin sipuli ja kuoris, että sieltä tulee koko ajan vaan ihanempia ja ihanempia ja ihanempia kerroksia. Niin näin sai alkuunsa mun tämä positiivisen ajattelun innostus. Ja tänään tässä me nyt käydään sitten vähän näitä asioita läpi. Ja mä voisinkin ottaa täältä tämän esityksen näkyviin. Eli ajatuksen voima, niin mitä ihmettä sillä nyt tarkoitetaan? Ajatuksessa on uskomattoman paljon voimaa. Mä oon sitä mieltä, että ajatukset on näin yleisesti ottaen niin todella aliarvostettu voima, koska tässä nykyyhteiskunnassa niin se fokus keskittyy kaikkeen tähän ulkoiseen. Ja sen takia, koska se fokus on siellä kaikessa ulkoisessa, kaikessa konkreettisessa, näkyvässä, niin kun se on niin kovin näkymättömiä ne meidän ajatukset, niin me ei jotenkin hokata sitä, että kuinka suuri valta ja voima niillä ajatuksilla on meihin. Eli ajatuksella todellakin on väliä. Koska ihan vaan näin käytännöllisesti ajatellen, me kaikki ollaan täällä tänään sen takia, että meille tuli se ajatus, hei, mä meen tonne luennolle. Ja sit me tehtiin päätös, ja sekin on ajatus. Ja nyt me kaikki ollaan täällä. Eli mitään täällä maailmassa ei ole tehty ilman ajatusta. Ajatus on aina kaiken siemen. Ajatuksesta kasvaa tunteita, niistä tulee sanoja, tekoja, käyttäytymistä, niistä muodostuu
asenteet, uskomukset. Se muokkaa jopa meidän persoonallisuutta, kuinka me ajatellaan. Sieltä syntyy meidän arvot. Eli ajatuksilla on valtavan suuri vaikutus meidän jokapäiväiseen elämään. Ja se, mikä on parasta, niin me voidaan oppia tätä ajattelemisen taitoa. Me luullaan, että ajatukset vaan tapahtuu meille, eikä me voida tehdä sille mitään. Mutta itse asiassa me voidaan tehdä todella paljon. Me voidaan oppia ajattelemaan laadukkaalla tavalla. Semmoisella tavalla, mikä niin kuin luo meille sisäistä mielen rauhaa, myönteisyyttä, parantaa meidän koko elämänlaatua. Sillä silloin, kun se meidän suhtautuminen elämään ja itseen ja muihin muuttuu myönteisemmäksi, niin täällä maailmassa on paljon kivempi olla. Tämä ei tietenkään tarkoita sitä, että ongelmat ja haasteet ja vaikeudet, että niitä ei mukamas ollenkaan olisi olemassa, että niitä lakastaisi johonkin maton alle. Ei, mutta ne pystytäänkin kohtaan, koska meillä on sisäistä voimaa, kun me osataan ajatella myönteisemmin. Se myönteinen ajattelu, se vahvistaa meitä sisäisesti. Ja silloin meistä tulee ratkaisukeskeisiä. Me kyetään ratkoon niitä elämän eteen tuomia ongelmia ja me saadaan siitä myönteisestä ajattelusta voimaa mennä semmoisten raskaitten, vaikeitten jaksojen läpi meidän elämässä, mitä aivan taatusti meillä kaikilla joskus tulee. Se on aivan luonnollista ja normaalia, se kuuluu elämään, mutta juuri se, että sieltä ajatuksista me voidaan saada ihan mielettömästi helpotusta näihin ajanjaksoihin. Paljonko meillä sitten ajatuksia on? Jotkut viisaat tiedemiehet on tutkineet, että 60 000 ajatusta päivässä. Tiedä häntä sitten, mikä on oikea määrä, mutta paljon niitä joka tapauksessa on. Mutta eihän me edes tunnisteta niistä suurintakaan osaa. Ja miksei me tunnisteta? Koska se meidän huomio on meidän itsemme ulkopuolella. Taikka sitten tässä meidän kehossa. Ja tässä, mitä me tehdään tämän kehon kautta. Mutta me ei kiinnitetä huomioa siihen meidän sisäiseen maailmaan. Missä se meidän koko elämän perusta, se meidän vahvuus sijaitsee. Joten sen takia, kun me ruvetaan katsoon sinne sisäiseen maailmaan, niin se on jo aivan mahtava juttu. Mä itse juoksin sitä karkuun. Mä en halunnut katsoa sinne nuorempana, kun musta tuntui, että ei kamala, että eihän sieltä löydy mitään nyt niin hirveän ihanaa. Ja voi, että jos pysähtyy, niin mitä sieltä mielestä nyt oikein nouseekaan esiin? Mutta sitten kun rupes katseleen sinne mieleen, niin rupeskin huomaan, että voi vitsit, että sieltähän löytyy sieltä niiden likatahrojen alta, sieltä löytyy puhtautta, kauneutta, myönteisyyttä, rakkautta, kaikkea niitä, mitä me etsitään itsemme ulkopuolelta. Ja voi itsit, ne löytyykin sieltä musta, mun sisimmästä. Ja ihan tämä pätee meihin aivan jokaiseen. Jokainen meistä on syntynyt hyväksi. Kukaan ei ole syntynyt pahaksi tänne maailmaan. Se hyvyys on meidän se alkuperäinen olemus. Ja kun me ruvetaan tutustumaan siihen meidän sisäiseen maailmaan, niin tällä tavalla me ruvetaan saamaan yhteys siihen meidän todelliseen olemukseen. Ja sitä kautta me ruvetaan tiedostamaan, mitä me ajatellaan. Ja tämä tiedostaminen tarvitaan, sillä muutoin enhän mä voi muuttaa jotakin, jos mä en edes tiedä sen olemassaolosta. Mun täytyy tiedostaa, että mä vaikka ajattelen negatiivisesti, jotta mä voin muuttaa sitä mun ajatteluani. Tunteisiin me ei voida suoraan vaikuttaa.
Tunteet on hyvin voimakkaita, ne tulee välillä kuin myrsky sinne mieleen. Mutta oikeanlaisella ajattelulla me voidaan ohjata niitä tietynlaisia tunteita nouseen pintaan. Ja ajatuksiin me voidaan aina vaikuttaa. Se on minun mieleni, näinhän me sanotaan. Eli minä olen mestari. Se on minun mieleni. Ja se on meille alun perin ollut luontaista, että me ollaan oltu meidän mielen mestareita. Mieli tykkää olla alamainen. Se on mielen rooli. Mieli tykkää palvella ja totella. Mutta minun, sen mielen mestarin, täytyy oivaltaa se, että minä olen se mestari. Jos mä luulen, että se mieli on se mestari ja se menee sinne sun tänne niin kuin villihevonen, enkä mä voi tehdä sille mitään, silloinhan ei ole mitään tehtävissä, koska mä oon laskenut itteni sen mielen alamaiseksi. Joten valtavasti ajatuksia näin keskivertoihmisellä on siellä mielessä. Tiedosti niitä sitten tai ei. Mutta meditaation kautta ajatusten määrä alkaa vähentyä. Koska me opitaan ajatteleen paremmin. Siellä, missä on laatua, siellä ei ole paljon ajatuksia. Ja siellä taas, missä on ihan hirveästi ajatuksia, niin se kertoo siitä, että siellä on heikko laatu. Joten kysymys ei ole niinkään siitä, että me ruvetaan taistelemaan niitä negatiivisia ajatuksia vastaan, vaan transformoidaan ja keskitytäänkin siihen luomiseen. Keskitytään luomaan myönteisiä ajatuksia. Ja tällä tavalla me opitaan niin kuin ohjaan sitä meidän mieltä oikeaan suuntaan. Mutta vilkastaanpa vähän tarkemmin. Miten ne ajatukset meissä oikein vaikuttaa? Eli mä voin antaa tästä pyramiidista pienen esimerkin. Jos mä rupeen ajattelemaan, että on hirveä kiire ja ei mulla ole ikinä aikaa mihinkään tärkeeseen ja tää elämä on yhtä rallia aamusta iltaan ja en mä ehdi nukkua riittävästi ja enkä mä ikinä saa töitänikään tehtyä, kun on niin kiire. Nyt kun mä luon tällaisia ajatuksia päivästä toiseen, ehkäpä kuukaudesta toiseen, niin ei mikään ihme, että sieltä rupeaa tulemaan stressiä, ahdistusta, kaikkea hyvin epämiellyttäviä tunteita tämän tyyppisestä ajattelusta. Ja miettikää, kuinka se näkyy meidän käyttäytymisessä. Nimimerkillä täällä on oikein entinen oikein kunnon stressipimpula, niin muistan kyllä, kuinka valtavalla tavalla ne vaikuttaa siihen koko kehoon ja siihen kehon kieleen. Ja sitähän rupeaa käveleenkin paljon nopeammin ja sitä koko ajan vilkuilee kelloa, kun on niin kamala kiire koko ajan. Eli se, mitä me ajatellaan, me luullaan, että ne on näkymättömiä ne meidän ajatukset, mutta ne on todella näkyviä. Ne kyllä näkyy meistä ulospäin. Ja sitten se menee ihmissuhteisiin. Jos on kovin kiire koko ajan, niin eihän sit ole aikaa ihmissuhteille. Sitä saattaa olla vaikkapa lasten kanssa, mutta ajatuksissaan sitä on toisaalla. Lapset kysyy, huhu, äiti, missä sä oot? Äiti saattoi olla vaikka pohtimassa työongelmia. Eli ihmissuhteisiin on myös suuri vaikutus meidän ajatuksella. Ja kehoon stressiä vaikuttaa tosi negatiivisesti, tulee kaikkia niskahartia, seudun jännityksiä ja niskapään särkyä ja maha haavankin voi saada. Ja niitähän on vaikka mitä tämmöisiä psykosomaattisia tauteja, mihinkä todellakin niin kuin se laukaisevana tekijänä on nimenomaan ne meidän ajatukset ja tunteet.
Niin sen takia se on semmoista kokonaisvaltaista hyvinvointia, kun me ruvetaan niin kuin pitämään parempaa huolta siitä meidän omasta mielestä. Se vaikuttaa ihan kehoon, ihmissuhteisiin, ilmapiiriin, mun töihin, perheeseen, koko mun elämään itse asiassa. Ja ilmapiiriinkin ne ajatukset vaikuttaa. Ne ajatukset, vaikka ei näy, mutta ne on energiaa, ja ne koko ajan kun ajattelee, niin ne tulee tänne ilmaan, ja sen aistii, minkälainen ilmapiiri jossakin on. Me kaikki ollaan oltu jossakin, missä voisi ikään kuin veitsellä leikata ilmaa. Se on ollut niin jännitteinen. Ja mistä se tulee? Mistä sen tietää? Sen vaan tuntee. Koska me kaikki ollaan näitä henkisiä olentoja ja vaikkei me sitä ehkä syvällisesti ymmärretä, mutta me kuitenkin tunnetaan ne värähtelyt, se energia. Ja sitten taas vastaavasti, kun miettii, että kuinka me saadaan tämä nyt käännettyä myönteiseksi, tämä pyramiidi, niin kun rupeaa ajattelemaan, että mulla on kaikki aika maailmassa, mulla on aikaa, niin itse asiassa tällä tavalla me ruvetaan luomaan itsellemme aikaa. Koska nyt me ruvetaan niin kuin muuttaa sitä meidän tapaa nähdä itsemme, koska sieltä ajatuksesta me luodaan sitä käyttäytymistä ja se ohjaa meidän valintoja ja päätöksiä. Niin nyt kun mä rupeenkin ohjelmoimaan itseeni, ajatteleen sitä, mitä mä haluan olla, niin siitä tuleekin totta. Eli vaikka on kovin ressaantunut ja näin, mutta kun rupeaa ajattelemaan, että hei, sieltä stressin takaa, sieltä löytyy se rauhallinen olento. Ja rupeekin muistuttaa itseensä siitä päivittäin, hei, ei tässä nyt ole mikään kiire. Koska itse asiassa multitaskaaminen, sehän on yksi tämmöinen kiireestä syntyvä efekti. Ja sehän on ihan aivotutkijat sanonut, kuinka vahingollista se on aivoille ja se tuhoaa keskittymiskykyä. Ja kuinka siitä aiheutuu se, että me ei keskitytä mihinkään kunnolla, vaan sytytelläänkin välillä kyllä tulipaloja, mutta sitten sammutellaan niitä vähän joka suunnassa. Ja sen takia tulee paljon virheitä ja siitä taas syntyy se, että tulee paljon enemmän tekemistä. Kun me ruvetaankin ajattelemaan rauhallisemmin, niin siihen meidän tekemiseen tulee semmoista malttia ja kärsivällisyyttä ja huolellisuutta ja me mietitään ennen kuin toimitaan. Koska silloin kun on siinä stressimoodissa, niin sitä tekee eka ja vähän niin kuin sen jälkeen miettii, että voi vitsit, nyt tämä meni pieleen. Niin nyt me ikään kuin ruvetaan tietoisesti, se rauha auttaa meitä jarruttaan. Et ei tarvitse heti olla sanomassa kyllä, kun pomo kysyy, jäätkö ylitöihin. Vaan hei, onks mulla oikeasti kapasiteettia ja resursseja jäädä ylitöihin? Jos vastaus on ei, niin hyvällä itsekunnioituksella sieltä rauhan tilasta sitä sanoo, että kiva, kun kysyit ja ymmärrän, että on tarvetta, mutta ikävä kyllä tällä kertaa ei onnistu. Niin tällä tavalla me pystytään muuttamaan sitä meidän elämää. Mutta todellakin, miksi se on vaikeaa? Koska me ei osata valjastaa tätä ajatuksia sinne meidän muutoksen taakse. Mutta nyt kun me ruvetaan valjastamaan nämä ajatukset sinne meidän muutoksen taakse, niin jo rupeaa tapahtumaan. Koska nyt nämä myönteiset, rauhalliset ajatukset, ne rupeaa vaikuttamaan meidän tunteisiin ihan ensimmäiseksi, on kiva fiilis. Ja me kaikki tiedetään se, että jos on kiva fiilis, jos on semmoinen kevyt olo, niin kuinka eri tavalla sitä näkee kaiken. Jos paistaa aurinko, se on kivaa. Jos paistaa sataa vettä, silloin kun on hyvä fiilis, niin sekin on kivaa. Mutta sitten jos on huono fiilis, stressaantunut, ärtynyt, niin silloinhan näkee niin kuin ihan kaiken negatiivisella tavalla. Vähän niin kuin semmoisten mustien lasien läpi.
Eli ensinnäkin meillä on paljon kivempi olla, kun me ruvetaan tietoisemmin ajattelemaan ja tsekkaa, mitä me ajatellaan ja muuttaa niitä meidän ajatuksia. Ja meillä kaikilla on tämä kyky niin kuin oppia tämä, koska me kaikki ollaan joskus osattu tämä. Niin nyt me vaan ikään kuin uudelleen opetellaan. Ja silloin se tulee rentouttaa meidän kehoa, se poistaa kaikkia jännitystiloja. Hierontakin toimii silloin paljon syvällisemmin, koska hieroja ei voi hieroa mun mieltä. Se voi hieroa vaan sen, mitä se mun mieli on aiheuttanut. Mutta mun täytyy oppia hieroon se oma mieli. Ja nyt mä pystynkin kokonaisvaltaisemmin pitämään huolen itsestäni. Se vaikuttaa tosi positiivisesti ihmissuhteisiin, koska nyt mä oon läsnä. Tämähän on niin kuin ihmissuhteissa se perusta. Että oikeasti ei ole ajatuksissaan menneessä tai tulevassa, vaan on oikeasti siinä, eikä räplää puhelinta tai kattele kelloa tai oo hyvin semmoinen poissa olevan olonen, koska se näkyy meistä silloin, kun me ei olla läsnä jollekin henkilölle. Ja tänä päivänä meidän ihmissuhteisiin voitaisiin lisätä paljon sitä laatua. Et kysymys ei ole siitä, että meidän täytyisi tuntitolkulla olla ihmisten kanssa. Pienempikin määrä riittää, mutta silloin kun se on laadukasta se yhdessäolo, niin se kantaa niitä ihmissuhteita tosi kauniisti eteenpäin ja luo semmoista kunnioitusta ja rakkautta ja harmoniaa niihin ihmissuhteisiin. Ja se läsnäolo paranee nimenomaan sillä, kun me opitaan, että hei, mä pystyn ohjaamaan sitä mun mieltä, mä pystyn valitsemaan, mitä mä ajattelen. Että nyt mä ei oon tässä ja kuuntelen sua. Ja mä en edes mieti sitä, mitä mä kohta sanon, kun sä lopetat puhumasta. Koska monestihan se on näin, että sitä miettii päässänsä, että no mitähän mä nyt sanoisin. Ei, vaan se sisäinen rauha, kun leviää, niin silloin sitä pystyy rauhoittumaan ja olemaan läsnä ja kuunteleen ja avautuu sille toiselle. Ja se todellakin parantaa niitä välejä kaikkiin. Ja sitten ajatelkaa, kuinka ihanasti se vaikuttaa ilmapiiriin. Kodissa kannattaa vaikka ruveta meditoimaan, ottaa joku tietty oma, jos on isompi asunto, niin joku huone kannattaa varata sille meditaatiolle. Tai joku nurkkaus jossain. Mutta te tuutte huomaan, kun te samassa paikassa meditoitte, niin siinä kohtaa rupeaa se ilmapiiri muuttuu. Siitä tulee tosi rauhallinen ja muutkin, ketkä tulee siihen, niin onpa täällä rauhallista. Ja pikkuhiljaa se leviää sinne koko kotiin. Enemmän ja enemmän rauhallista, myönteistä ilmapiiriä. Ja sen todellakin aistii kaikki, ketkä sinne tulee. Ja ajatelkaa, kuinka ihana on asua kaikkien, ketkä siellä kodissa asuu, kun se ilmapiiri on rauhallisempi ja myönteisempi. Ja me kaikki voidaan, vaikka me oltaisiin kuinka hyviä tässä, me voidaan kaikki niin kuin petrata sitä. No niin, pysäytetäänpäs tähän nyt vähäksi aikaa. Mitäs ajatuksia, kommentteja, kysymyksiä? Olisi tosi kiva kuulla myös teiltä. Ja tosiaan voi kirjoittaa myös sinne chattiin. No, jatketaanpa sitten eteenpäin, josko sitten myöhemmin tulee mieleen jotakin, mitä haluatte sanoa tai kysyä. Eli katsotaanpas täältä vielä tämmöiset erilaiset ajatustyypit. Eli meiltä löytyy
positiivisia, käytännöllisiä, turhia ja negatiivisia ajatuksia. Sieltä chattiin kirjoitettiin, että tämä on kaiken perusta. Joo, tosi hyvä kommentti. Kiitos. Ja tähän perustaan kuuluu nimenomaan se, että me opitaan nyt kun me ruvetaan tätä vähän harjoittelemaan, jotkut teistä ehkä jo harjoittaa ja toiset teistä on harjoittanut monta vuotta. Joku on ehkä ensimmäistä kertaa miettimässä näitä asioita, mutta se ei haittaa. Mistä ikinä tilanteesta me lähdetäänkin tähän, niin meille kaikille on hyvästä se, että me ruvetaan tunnistamaan, että minkä tyyppisiä ajatuksia siellä meidän mielessä pyörii. Positiiviset ajatukset, ne on nyt niitä, mistä tulee ihana olo. Positiiviset ajatukset tunnistaa siitä, että niistä syntyy positiivisia tunteita. Empatiaa, ymmärrystä, hyväksyntää, rakkautta, innostusta, iloa. Ne on hyvin kevyitä. Eli mieli on semmoinen positiivisesti ajatteleva mieli, niin se on tosi kevyt. Ja tosi voimakas ja vahva. Sillä on hyvä vastustuskyky kaikkea ulkoa päin tulevaa negatiivisuutta kohtaan. Mutta sitten myös joskus sieltä sisältäkin päin nousee negatiivisuutta, niin se positiivinen mieli, niin se kykenee käsittelemään myös niitä sisältäkin päin nousevia negatiivisia juttuja positiivisessa valossa. Eli tämä on juuri semmoinen, että me asennoidutaan elämään, että hei, kyllä kaikki järjestyy ja kaikki on hyvin, kyllä mä opin, kyllä mä osaan, kyllä tämä tästä. Ja nämä positiiviset ajatukset itse asiassa kumpuaa sieltä meidän sisäisestä rauhasta, rakkaudesta, onnellisuudesta, puhtaudesta ja totuudesta käsin. Nämä on niitä meidän henkisiä ominaisuuksia, mitä me ollaan. Ja silloin kun ne ajatukset korreloi näihin, niin silloin ne on todellakin näitä myönteisiä. Eli myönteiset ajatukset itseä, muita ja koko maailmaa kohtaan. Ja niin kuin mainitsin jo aikaisemminkin, niin tämä ei tarkoita sitä, että realismi katoisi jonnekin. Ollaan äärimmäisen realistisia. Nähdään ongelmat siellä, missä oikeasti on ongelmia, mutta ei myöskään kehitellä ongelmia. Mutta jos joku on oikeasti ongelma, sen todellakin näkee. Mutta myönteisellä mielellä sen uskaltaa kohdata, sen ongelma. Sitä ei tarvitse paeta mihinkään, koska sitä on sisäistä voimaa niin kun käsitellä ne ongelmat, löytää ratkaisut. Silloin kun ajattelee hyvää muista, silloin pystyy tekemään hyvää yhteistyötä muiden kanssa. Oli sit kysymys kollegoista töissä tai kotona, jos mulla on hyviä ajatuksia niitä muita kohtaan. Mä näen heidän hyveitään. Mä oon kiitollinen heille siitä, minkälaisia he on. Ja mä hyväksyn heidät semmosina kuin ne on. Ei meistä kukaan ole täällä täydellinen. Niin jos mulla on tämmönen armelias, kaunis visio muita kohtaan, niin se todellakin näkyy niissä ihmissuhteissa. No, mitäs nyt sitten on nämä käytännölliset ajatukset? Niin kuin kuvastakin näkyy, niin tietokonetta ja kynää. Eli kaikkia tämmöisiä arkipäivän ajatuksia. Ja nämä on semmoisia ajatuksia, että meidän todellakin pitääkin miettiä. Velvollisuudet ja mitä tänään syödään ja mitä kaupasta pitää ostaa, laskut pitää maksaa. Niin nämä on ihmiselämässä, me tarvitaan tämmöisiä ajatuksia. Mutta mistä me nyt sit voidaan ruveta vähän nipistään? Kun jos muistatte, niin 60 000 ajatusta, niin se on aika raskas se mieli silloin, kun siellä on niin paljon ajatuksia. Ne ajatukset painaa. Mitä vähemmän on ajatuksia, sen kevyempi mieli. Niin nämä turhat ajatukset, nämä on nyt just niitä, mitä voi vähentää.
Ja se on hyvin mielenkiintoista. Nämä vaikuttaa kovin viattomilta, nämä turhat ajatukset. Niitä ei tajuakaan, että ne on ihan mieletön energiasyöppö. Että nämä turhat ajatukset vie musta energian. Ja se vaikuttaa jopa kehoon. Kehostakin katoo voimat, kun oikein kunnolla velloo niissä turhissa ajatuksissa. Voi, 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 miksi mä nyt menin tekemään taas niin? Voi, että jos se olisi vaan sanonut näin eikä noin, ja sit jos mä olisin tehnyt näin, enkä olisi tehnyt tolla tavalla, mitä mä tein, sit kaikki olisi hyvin, mutta kun ei ole hyvin. Ja kyllä, mitä tästä seuraa nyt vielä huomisellekin? Huomennakin ihan taatusti se tulee tekemään taas samalla lailla, enkä mä varmaan pysty tekemään mitään. Eli tämmöistä murehtimista, valittamista ja ahdistus. Turhiin ajatuksiin sisältyy ahdistusta, koska nimensä mukaisesti ne on semmoisia ajatuksia, mitkä voisi jättää ajattelematta. Ne ei ole ajattelemisen arvoisia. Ajatukset on energiaa. Meidän pitää olla huolellisia, että me ei haaskata meidän arvokasta energiaa. Eli kaikki tämmöiset sitkuttelut, mutkuttelut, jossittelut. Ja nämä on yleensä nämä turhat ajatukset, niin suurin osa tulee menneisyydestä. Ja mehän ei voida menneisyydelle enää mitään. Niin se on semmoista niin kuin sen saman levyn pyörittämistä. Ja nämä on just näitä tämmöisiä pakkomielteisiä ajatuksia monesti nämä turhat. Että vaan niin kuin pyörittää sitä samaa levyä uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Ja turhia ajatuksia on 90%. Aatelkaa, meidän kaikista ajatuksista. Tosi paljon. Eli mitä, miksi, koska, kuinka. Kaikki nämä tämmöiset on niitä kategoriaan turhat ajatukset. No, mitäs on sitten negatiiviset ajatukset? Ne on semmoisia, siinä on hyvä kuva. Savua tulee korvista. Eli ne pohjautuu egoon, ylimielisyyteen, kateuteen, ahneuteen, vihaan, riippuvuuteen. Niistä tulee kritiikkiä, sitä on hirveän kriittinen kaikkea kohtaan koko ajan. Koko ajan vaan näkee kaikessa ongelmia ja vikoja. Sielläkin, missä niitä ei ole. Ja oikein mässäilee semmoisella, niin kuin mikä on pielessä. Ja nämä negatiiviset ajatukset on sitä, että katsellaan itsessä vikoja ja tehdään semmoisia mielessä koko ajan. Voi että mä oon tyhmä ja mä oon idiootti ja enkö mä vieläkään, en mä mitään opi koskaan ja ei tästä tuu mitään. Eli ne on semmoista itten sättimistä ja omien heikkouksien oikein niin kuin kertaamista ja kirnuamista mielessä. Ja sitten tietysti samaahan tekee muille. Eli kattelee koko ajan, mitä niissä muissa on vikana ja pielessä. Ja tämmöiset ajatukset vahingoittaa tosi paljon niin kuin mielenterveyttä. Ne vaikuttaa tosi negatiivisesti kehoon. Ja sitten tietysti ihmissuhteisiin. Koska ihmissuhteet ennen kaikkea on tehty ajatuksista. Tätä me ei monesti tule ajatelleeksi. Kyllä, sanat on tärkeitä, teot on tärkeitä, mutta ajatuksista tulee se energia, millä mä sanon ja teen. Mä voin tehdä hyvän teon, vaikkapa auttaa ystävää muutossa, mutta jos mä ajattelen negatiivisesti, niin mä teen sen naama, näin. Ja se toinen näkee, että mä oon niin vastentahtoisesti siellä paikalla. Niin ei se lujita sitä suhdetta. Se olisi ollut paljon parempi, että mä olisin sanonut kevyellä, positiivisella, kunnioittavalla tavalla, että hei ihana, mä rakastaisin auttaa sua kulta, mutta mä en kyllä nyt millään ehdi. Että mä todella toivon, että sä saat sinne apua. Se energia olisi ollut paljon parempi siihen rakentaa sitä suhdetta, ylläpitää sitä suhdetta.
kuin se, että menee vastentahtoisesti yrmynaamaisesti auttaa. Niin ajatuksilla on ihan hirveästi väliä. Ja tämä tässä on kaiken mahtavinta, että me voidaan vapautua. Ei se nyt tapahdu päivässä. Eli meidän pitää nyt olla realistisia, myönteisiä, mutta realistisia. Mutta me huomataan jo ekana päivänä, kun me ruvetaan tätä harjoittaa. Me huomataan jo siinä, kuinka se auttaa. Mutta totta kai kysymys on prosessista. Totta kai kysymys on siitä, että me opetellaan nyt uutta tapaa. Että me ruvetaan tiedostamaan, missä mä ajattelen turhia, missä negatiivisia. Ja sit mä opettelen, että hei, mitenkäs mä nyt suhtaudun tähän asiaan myönteisesti. Mitenkä mä muutan nämä turhat ja negatiiviset ajatukset myönteisiksi. Ja se palkka on tosi suuri, kun me aloitetaan tätä harjoittelee. Ja jo pienikin aika päivässä, kun mä harjoittelen tätä, niin siitä tulee olemaan suuret hyödyt, koska se tavan muuttaminen lähtee just siitä, että mä rupean toistamaan sitä uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Ja jos mä otan siihen meditaation vielä avuksi, niin meditaation kautta mä saan yhteyden siihen mun aitoon olemukseen, siihen sisäiseen rauhaan, rakkauteen, onnellisuuteen. Niin siinä on se hyvä puoli, että nämä meditaation kautta tulevat ylevät ajatukset ja se, että mä niin kuin tunnistan itseni sinä henkisenä olentona siellä kehon sisällä. Itse asiassa silloin mä automaattisesti ajattelen myönteisiä yleviä ajatuksia. Jos mä muistan, kuka mä oikeasti oon, se henkinen olento. Ja saan yhteyden niihin sisäisiin aarteisiin. Niin mun ei tarvitse sen jälkeen miettiä, ettei parane ajatella negatiivisia. Tää on aikamoinen juttu. Mutta tää toimii kumpaankin suuntaan. Meidän pitää tietoisesti transformoida ja muuttaa niitä ajatuksia, koska se auttaa meitä kääntyyn sisäänpäin. Tuleen tietoiseksi siitä itsestämme, kuka mä oikeesti oon siellä stressin ja jännityksen ja ahdistuksen takana. Et kuka on se timantti minä, se ihana, rauhallinen, kaunis, enkelimäinen olento, joka sieltä löytyy. Se on hämmästyttävää, kuinka kaunis, ihana tyyppi sieltä löytyy. Ja ei se mitään. Ne negatiiviset tunteetkin, ne tulee ja ne menee, mutta ellei mulla ole kosketusta siihen mun syvimpään olemukseen, niin silloin on kyllä niiden armoilla, niiden negatiivisen ympäristön armoilla ja sitten niiden omien negatiivisten ajatusten armoilla. No niin, nyt kyllä haluan teiltä jotain kommenttia. Miltäs tää nyt hei kuulostaa? Onko tässä jotain itua, mitä me ollaan käyty läpi? Ja saatteko kiinni tästä, mitä yritän sanoa näistä erilaisista ajatuksista? Onko ne helppo hahmottaa vai haluatteko te jotain esimerkkejä vielä lisää tai... Kuulostaa tutulta, sanoo Leija. Kiitos. Ja mitäs, kuinkas moni sieltä nyt uskoo, että pystyy oikeasti muuttamaan ajatuksiaan, että pystyy hallitsemaan ajatuksiaan. Siellä on, pitäisi olla semmoinen peukkumerkki, niin painakaa sieltä vaikka sitä peukkua, niin jos uskotte, että pystytte olemaan oman mielenne mestari. No
No niin, sieltä rupeaa näkyy peukkuja, loistavaa. Se voi olla, että kaikki ei välttämättä löydä peukkua, mutta se on ihan fine. Ja Minna täältä sanoo, että aivan loistavasti tuotu esille, sinulla on ihana ääni. No, siellä nyt tuli positiivinen ajatus. Ihana, kiitos. Ymmärrän ja käy järkeen. Mietin vaan, että jos joku on oikeasti masentunut, niin miten hän voisi tätä aloittaa? Kiitos, Marjo. Todella tärkeä huomio. Ja silloin, jos on tosi vakavasti masentunut, niin silloin ehdottomasti pitää mennä ensin lääkärin puheille ja katsoa sieltä, mikä meininki on. Ja tämä ei tarkoita sitä, että tämä on ainoa lääke, jos nyt esimerkiksi on vakavasti masentunut. Silloin käydään terapiassa ja tehdään kaikkea muuta, mahdollisesti lääkkeitä sun muuta, mitä ikinä siinä tarvitaankaan siinä hoidossa. Mutta tätähän on tutkittu paljon, että myönteinen ajattelu auttaa erityisesti masennuksessa, masennuksen hoidossa todella paljon. Eli masentuneen ehdottomasti kannattaa ruveta opettelemaan tätä myönteistä ajattelua, koska se tulee auttaa siitä, että pääsee sieltä masennuksen syövereistä pois. Ja sitten jos on semmoinen kevyempi masennus, niin silloin ihan riittää ihan pelkästään se meditaatio ja tämä myönteisen ajattelun oppiminen. Joo, kommentoi, jos vastasko tämä kysymykseen, ja jos ei vastannut, niin kysy vaan lisää, niin avaa vielä enemmän. Ja Mari sanoo, hienosti kiteytetty asiat. Kiitos. Ja täältä tulee ihania perhosia ja peukkuja. Hyvä. Mutta tosiaan niin kommentoikaa ihmeessä. Ja olisi kiva kuulla tosiaan teidänkin ajatuksia, niin avatkaa mikki ja kertokaa tai sitten kirjoitelkaa sinne chattiin. Askel kerrallaan. Joo, tämä on hyvä muistutus. Koska juurikin se, että me ollaan tässä niin kuin tekemässä semmoista kokonaisvaltaista muutosta, koska ne ajatukset on todella se kaiken perusta, sen meidän minäkuvan ja meidän ihmissuhteiden ja meidän työn ja meidän koko elämän itse asiassa perusta. Se, että oppii tunteen itsensä ja oppii ajatuksista, oppii kuinka ajatella semmoisella itselle hyvää tuovalla tavalla, niin se on todellakin kaiken perusta. Mutta todellakin se, että askel kerrallaan. Ja tässäkin me voidaan heti ottaa se myönteinen asenne käytäntöön. Et hyvin helposti voi käydä niin, että nyt tämän luennon jälkeen niin nyt sitä kiinnittää entistä enemmän huomiota niihin negatiivisiin ajatuksiin. Ja sitä voi jopa ajatella, että voi kamala, mähän olen niin negatiivinen, en mä ole ikinä ennen nyt näin negatiivinen ollutkaan, että mitä se oikein se ajatuksen voima luento teki mulle. Jos näin käy, ei kannata säikähtää, se on luonnollista. Koska silloin, jos me ei olla aikaisemmin kiinnitetty siihen huomioon, niin nyt kun me se huomataan, niin se voi olla vähän pieni semmoinen pienimuotoinen shokki. Mutta tässä me nyt tarvitaan sitä myönteistä ajattelua. Et ihan oikeasti mahtavaa, että mä huomaan sen. Sehän on loistava asia. Ja tuskin mä nyt niin negatiivinen oon, kun mä ajattelen. Meillä on tapana tehdä kärpäsistä härkäsiä ja suurennella asioita. Joten ottaa heti siihen semmoinen asenne, että tämä on nyt loistavaa, tämä on nyt hyvä alku ja mä meen askel kerrallaan.
Ja se kiitollisuuspäiväkirja, se on myös semmoinen, mitä suosittelen. Että joka ikinen aamu kirjoittaa 3 asiaa, mistä on kiitollinen elämässään. Ja joka ikinen ilta tekee saman. 3 asiaa, mistä mä oon kiitollinen. Ja ne voi olla ihan pieniä asioita. Niin kun tätä tekee säännöllisesti jonkun aikaa, huomaa, kuinka se kiitollisuuden tunne rupeaa lisääntymään. Ja kaikki nämä, mitkä lähtee sieltä meidän alkuperäisestä minästä, sieltä meidän alkuperäisestä hyvyydestä, niin ne kaikki tuo meitä lähemmäksi sitä omaa alkuperäistä ihanaa itseemme. Ja ne vahvistaa ja voimistaa meitä. Ja kiitollisuus myös siinä, että hei, nyt mä tänään minuutin harjoittelin, vaikka pidin vaikka minuutin meditaation, niin ei ajatella, voi että mun piti 20 minuuttia meditoida, mutta en mä nyt mitään ole meditoinut kuin minuutin vaan. Niin nyt se voikin nähdä niin, että hei, joo, oli nyt vähän kiire päivä, huomenna otan vähän tarkemmin ja katson, että mulla on aikaa omalle itselleni ja omalle mielenhuollolle, mutta hei, olinpa sentään, että minuutin ajan meditoittin. Että hei, se on jo hieno juttu. Niin tällä tavalla, kun me ruvetaan muokkaan sitä meidän ajattelua, niin hetken päästä siitä tulee luonnollista. Koska siitä tulee pikkuhiljaa askel kerrallaan tapa. Ja sitten yhtäkkiä mun ei tarvitsekaan sitä sillain tietoisesti tehdä, vaan se mun myönteinen ajattelu, se tulee ihan luontaisesti. Täältä Leija sanoo, jännää miten tuo positiivinen ajattelu välillä unohtuu, joskus sen osaa ja joskus hukkuu turhiin ja negatiivisiin ajatuksiin. Kuulen, niin käy täälläkin. Vaikka näin kauan tässä on tullut opiskeltua ja opetettua, niin kyllä sitä itsekin tuohon sudenkuoppaan aina välillä astuu. Mutta sitten heti kun sen niin kuin tajuaa, että mitä mä oon nyt sabotoimassa itteeni ja elämääni. Että hei, nyt come on, sähän kyllä tiedät. Niin sitten kun muistuttaa itteensä, niin sitten taas sieltä homma lähtee rullaan. Ja Aila sanoo, että eräässä meditaatiossa ohjaaja sanoi, että kannattaa miettiä, että jos minulta otettaisiin pois kaikki, mistä en ole kiitollinen, mitä minulle jäisi. Pysäyttävä ajatus. Todella. Kiitos, kun jaoit tämän helmen meille. No niin. Nyt voisi olla hyvä hetki. Kohta mennä meditaatioon. Mutta ennen vielä sitä meditaatiota, niin muutama ajatus tästä viimeisestä kuvasta. Eli kun puhuin siitä, että silloin kun meillä on yhteys siihen aitoon itseen, siihen henkiseen olentoon, tämän kehon sisällä, niin silloin automaattisesti me ajatellaan myönteisesti. Automaattisesti meillä on myönteisiä tunteita, hyvin kauniita, puhtaita, yleviä tunteita. Ja tämä on se, mitä se meditaatio on. Ja sen takia meditaatio auttaa meitä siinä myönteisen ajattelun oppimisessa todella paljon, koska meditaatiossa me saadaan se kokemus niistä sisäisistä aarteista, siitä kuka mä oon. Ja se auttaa meitä siinä positiivisen oppimiskierteen saavuttamisessa. Koska silloin sit vaan on niin paljon helpompi, luonnollisempi ajatella myönteisesti, kun on aamulla meditoinut hyvin. Eli suosittelen meille jokaiselle joka aamu meditaatiota. Ja löytyy valtavasti ohjattuja meditaatioita. Ja se on niin kuin helppo keino meditoida, jos se mieli ei muuten pysy oikein kasassa, koska on tärkeää, että, se, siinä on niin kuin, että pystyy keskittymään.
Ja ne turhat ajatukset nimenomaan heikentää meidän keskittymiskykyä. Niin sen takia se myös se ohjattu meditaatio, koska mä pystyn keskittymään helpommin niihin sanoihin, mitä mä kuulen. Ja ne sanat on sellaisia, mitkä vie mut sen sisäisen kokemuksen äärelle. Ja sit kun mä koen sen, sitähän mä en tarvitse enää mitään sanoja. Enkä mä tarvitse ajatuksiakaan. Mä oon vaan siinä ihanassa autuudessa, rauhassa, sisäisessä tyytyväisyyden tilassa, turvan tilassa. Niin 15 minuutin meditaatio joka aamu, se olisi aivan huippujuttu. Jos se on liikaa, niin 5 minuuttia. Jos se on liikaa, niin minuutti. Mutta kunhan sen ottaisi semmoiseksi, että tekisi siitä rutiinin tavan. Koska silloin kun me aloitetaan se päivä myönteisellä tavalla, se säilyy meillä paljon helpommin sen koko päivän läpi. Ja näitä ohjattuja meditaatioitahan löytyy meidän sivustoilta esimerkiksi opinmeditoimaan.fi. Siellä on tämmöisiä lyhyitä meditaatioita. Ja sitten meidän Facebookista, sieltä löytyy meditaatioita muun muassa. Niin kannattaa hyödyntää niitä. Ahaa, täältä näitä kysyttiinkin, että missä on hyviä meditaatioita. Mä itse asiassa voisin kaikille, ketkä on ilmoittautunut, mulla on teidän sähköpostiosoitteet, niin mä lähetän teille nämä linkit. Niin te löydätte sieltä, niin te pystytte valkata, mistä meditaatiosta tykkäätte. Kiitos, kun kysyit. Ja Tiina siellä sanoo, että todella ajankohtaista asiaa ja näitä täällä harjoitellaan kotona yhdessä. Kiitos paljon, Ella. Kiitos, kun olette mukana, koska silloin kun me näitä yhdessä harjoitellaan, niin tähänkin tulee semmoinen myönteinen, positiivinen energia, kun me kaikki, eihän me muuten tänne tultaisi, ellei me kaikki oltaisi kiinnostuneita tästä asiasta, niin se kertoo, että meille on se myönteisyys meille kaikille helppoa. Ja kun me ollaan tässä yhdessä, niin se luo tänne tosi kauniin ilmapiirin ja kohottaa meitä kaikki. Hyvä, mutta meditaatiossa todella niin kaiken oleellisinta on se, että me pystytään päästään hetkeksi irti siitä fyysisestä kehon tietoisuudesta, että mä olisin tämä Ella, sen ja sen ikäinen, sieltä ja sieltä, semmoinen ja semmoinen ammatti, se ja se sukupuoli, koska se on normaalisti se meidän identiteetti. Että mä samaistun täysin tähän rooliin. Ja tämä rooli nyt on vaan väliaikainen. Vai onko joku ajatellut, että tämä olisi ikuinen? Me tiedetään, että täällä on alku ja täällä on loppu. Ellalla on alku ja loppu. Mutta se henkinen olento on ikuinen, kuolematon. Ja sen takia ikuisesti turvassa, koska se ei voi menettää mitään. Jos mä luulen olevani tämä keho, tämä rooli, silloin mulla on paljon menetettävää. Mulla on itse asiassa aivan kaikki. Ja kun mä tiedän sen jo etukäteen, että kaikki menee. Mutta nyt kun mä astun siihen ymmärrykseen, että mä oon se henkinen olento, niin mä astunkin valoon, mä astun rakkauteen. Mä astun voimaan. Mä astun puhtauteen ja kauneuteen, turvallisuuteen. Ja tästä on meditaatiossa kyse. Ja sen takia nyt kun mä ohjaan tämän meditaation, niin otetaan oikein semmoinen asenne, että nyt tämän lyhyen meditaation ajan niin keskityn oikein mahdollisimman hyvin. Ei kuitenkaan ruveta jäpittää ja jännittää hullun lailla, mutta niin kuin rennosti nyt päätän, että hei, keskityn nyt hyvin, koska se keskittymiskyky on tärkeä. Ja siinä auttaa just se, että keskittyneesti kuuntelee niitä ajatuksia, mitä mä sanon ääneen.
Ja sitten ei ressaannu siitä, että se mieli karkaa. Se on ihan normaalia. Mutta heti kun mä huomaan, että se karkaa, niin mä opetan sitä mieltä. Mä taas keskityn kuuntelemaan. Ja tässä meditaatiossa niin todella niin me mennään tämän koko fyysisen maailman ikään kuin niin sanotusti tuolle puolen. Et me otetaan etäisyyttä tähän koko fyysiseen maailmaan. Ja tämä Ellakin kuuluu sinne. Ja tämä ajatuksen voimaluento. Me otetaan kaikkeen tähän etäisyyttä. Koska silloin kun me otetaan etäisyyttä, niin silloin me saadaan kosketus siihen henkiseen. Ja me ollaan kaikki henkisiä olentoja. Niin otetaan hyvä asento ja kannattaa istua tosiaan sellaisessa ryhdikkäässä asennossa. Se auttaa siinä keskittymisessä. Se auttaa siinä meditaatiossa. Silmät voi pitää joko auki taikka kiinni. Samalla lailla niin kuin siinä ensimmäisessä harjoituksessa siirrettiin huomio eka sieltä huoneesta kehoon. Ja sitten sinne sisäiseen maailmaan. Ja nyt tehdään ihan samalla tavalla. Et sillä tavalla otetaan etäisyyttä siihen Suomeen, maapalloon. Keskitetään se huomio siihen pienen pieneen valon tähteen, joka symbolisoi sitä aitoa minää, tietoisuutta, joka ei ole osa kehoa. Tietenkin on yhteys tämän tietoisuuden ja kehon välillä. Mutta tietoisuus on olemassa jopa kehon jälkeen. Ja minä. Pienen pieni valon tähti. Olen kotoisin valon maailmasta, täältä kaikkien sielujen kodista. Me sanomme rest in peace, lepää rauhassa. Jotenkin tiedämme, että kun täältä lähtee, saa rauhan. On meidän kaikkien alitajunnassa, että meidän koti on rauhan maailma. Mutta me voimme kokea tämän rauhan maailman juuri nyt. Sillä tämä rauhan maailma on koko ajan olemassa. Ja koen sen. Jos kiinnitän siihen huomiota, se ei ole mitään fyysistä. Se on aineeton maailma, ikuinen, muuttumaton, täydellinen turvallisuuden kehto. Ja täällä me kaikki valon tähdet.
Olemme yhtä suurta perhettä. Kaikkien välillä vallitsee syvä harmonia ja yhteenkuuluvaisuuden tunne. Jokainen on tärkeä. Jokainen on rakastettu. Ja tämä todellisuus on olemassa koko ajan. Ja kun vain muistan olevani tuo valon tähti, saan yhteyden näihin kaikkiin ihaniin asioihin. Ja nämä kaikki täällä ovat ikuisia. Tämä sielujen perhe on ikuinen. Tämä koti on ikuinen. Se ei voi koskaan tuhoutua tai muuttua. Täällä vallitsee aina rauha ja autuus. Tänne voi vetäytyä koska tahansa lataamaan akkuunsa. Täällä ei ole kehoja, ei sanoja, ei tekoja. Tämä on puhtaan olemisen ulottuvuus. Hiljaisen olemisen. Sillä jokainen valon tähti on hiljainen ja rauhallinen. Täynnä kaikkia hyveitä ja voimia. Mitään ei puutu. Tämä on jokaisen luonnollinen alkuperäinen minä. Ja nyt yhdessä sekunnissa uppoudun tähän rauhan mereen. Minä olen rauha. Täältä rauhan maailmasta. Kaikki on täydellisen hyvin. Olen turvassa. En voi menettää mitään. Tämä rauha on synnyin oikeuteni. Tämä rauha on meitä kaikkia yhdistävä universaali uskonto. Rauha on synnyin oikeutemme. Minä olen rauha. Hetken kuluttua. Sitä on taas aika tulla tietoiseksi siitä omasta kehosta, arvokkaasta kulkuvälineestä fyysisessä maailmassa, tuosta uskollisesta kumppanista. Mutta se keho en ole minä. Minä löydyn kehon sisältä. Ja meillä on kaunis suhde minulla ja kehollani. Joten tulen taas tietoiseksi tästä fyysisestä ympäristöstä myös, jossa olen. Ja tunnen latautuneeni
Tunnen voimaantuneeni, rauhoittuneeni. Ja nyt on helpompi ylläpitää tätä rauhantilaa. Sillä vaikka alan puhumaan ja tekemään tekoja, niin muistan sen, kuka olen ja mistä tulen. Säilytän yhteyteni myös siihen, ettei tuo fyysinen maailma ja arki imaise niin mukaansa, että unohtaa itsensä. Om Shanti. Om tarkoittaa minä olen. Ja Shanti, rauha. Kiitos. Kiitos, että olitte tänään mukana ja ihan viimeinen tarina vielä tähän. Eli olipa kerran pieni elefantti ja hän tottu siihen, että hänet laitettiin liekaan ja hänellä ei ollut voimia päästä vapaaksi siitä. Sitten kun elefantti kasvoi isoksi, hän edelleen oli siinä pienessä liaanpätkässä kiinni, eikä päässyt vapaaksi, koska hän luuli, että ei hänellä ole voimia. Mutta todellisuushan on se, että tämä iso elefantti oli tosi voimakas ja se olisi yhdellä nykäsyllä pystynyt tulemaan vapaaksi. Sama pätee meihin. Me ollaan todella voimakkaita. Meissä on ihan mieletön kapasiteetti ja sisäinen voima. Meidän täytyy vaan muistaa se. Lämpimästi tervetuloa meditaatiokurssille. Silloin pääsette tutustumaan näihin asioihin paremmin. Seuraava alkaa tammikuussa. Torstaisin meillä on aina verkossa ja täällä Boulevardilla paikan päällä ohjattu meditaatio. Tervetuloa. Ja tämän viikon sunnuntaina on maailmanrauhan meditaatio. Ja sekin on Boulevardilla ja verkossa. Eli lämpimästi tervetuloa. Kiitoksia kaikille. Ihanaa illan jatkoa. Moi moi!